Moi, Jari tässä Brooklynissa tällä kertaa. Brooklyn Heights promenaadi tässä mun takana on mun mielestä yksi tämän kaupungin ihan ehdottomista kohokohdista. Et näkymä täältä on aivan uskomaton. Kun tähän tulee tuolta talojen välistä, niin se on sellainen mykistävä, juhlallinen tadaa, skyline-tyyppinen kokemus. Jos aloitetaan tuolta etelästä, niin ensimmäisenä näkyy Vapauden patsas, sitten eteläisen Manhattanin skyline ja One World Trade Center siellä takana, sitten Brooklyn Bridge, ja sen takana hämöttää vielä Empire State Building. Ja yksi kevä juttu tässä paikassa on myös se, että ne on todella helppo tulla. Tämä Brooklyn Heights on heti ensimmäinen metropysäkin Manhattanin jälkeen. Ja matka ei mene kuin ihan muutama minuutti. Ja ehkä senkin takia, että tämä on yleensä aina todella suosittu kävelypaikka. Sekä päivisin että iltaisin. Ja varsinkin iltaisin muuten tämä on myös yksi kaupungin romanttisimmista paikoista. Että hyvin usein näkee pariskuntia ottamassa hääkuvia tai juhlimassa hääpäivää. Tai aina silloin tällöin saattaa nähdä jopa pariskunnan, joka on näillä penkeillä ilmiselvästikin juuri menossa kihloihin. Eli Brooklyn Heights promenaadi tällä kertaa. Näkemisen arvoinen paikka. Nähdään taas. Moi!